Sitkeästi Damien Martin koittaa omilla jaloilla saada Edis Tatlia kiinni, mutta Tatli on tosi hyvä liikkuja, liikkuu nätisti alta pois ja vetää hienosti vasenta suoraan, ja kun paikka tulee sen jälkeen kombinaatiot. Ja silloin kun puhutaan älykkäästä ja fiksusta nyrkkeilystä, niin nyt Edis Tatli nyrkkeilee juuri näin. Oma työnni, sen jälkeen väistö ja taas alta pois. Tapahdun niin ranskalaisen on kyllä vietävä kaikki loput erät. Yllättävää, edes ratkaisemattomaa ja vielä käytettävä Tatlia kertaalleen luvulla. Pisteethän menevät jokaisesta erästä voittajalle pyri Tatli taitoa. Kohokoukku, väistö, sen jälkeen pääsee jatkamaan oman lyönnin jälkeen hyvät väistöt. Ja tässähän Pekka sanoi, että pidetään kuitenkin kädet ylhäällä, vaikka homma on nähty näissä lähetyksissä kaiken tasoisia bulgarialaisottelijoita, mutta tämä on ihan hyvä. Joo. Ja kyllähän Bulgariassa periaatteessa on hyvää nyrkkeilyä ollut aina, mutta valitettavasti aina ammattilaiset ei ole ollut. Että siellä on hyvin löyhin perusteella lähdetty ammattilaiskehä, mutta parhaat ammattiörit ja se kulttuuri on ollut korkea. Miten Eevalla, kuinka pahasti käsi meni rikki? Ei tiedä vielä, mutta kyllä sattuu taas, että se voi olla semmoinen ongelma. Mutta aina ammattinyrkkeilyssä varsinkin niin on se taistelemisen pakko, että pitää näyttää, ja taas yleisö tykkää, jos menee hyvin ja vahvasti, niin se innostaa ja yllyttää aina yrittämään, ehkä tarpeettoman kipeä. Ja tällaisissa matseissahan on Englannissa nähty aika pahojakin tyrmäyksiä, kun juostaan koko ajan vastapalloa, ja sitten kun se kolahdus tulee, niin ne on aika pahoja tyrmäyksiä. Kyllä juu, ja väsymisen myötä sitten kun annetaan ihan kaikkensa, että oma kestävyys ei enää riitä, niin se on vaaratilanne kyllä. Mutta tämmönen, jos käytettäisiin amatööri-arvostelukonetta, eli se ottaisi 1-0 nyt tapoja. Mä kävin katsomaan sen-nyrkkeilyjä, niin kyllä ne siltä näytti, että aika hyvin osumia sai lyödä monta kertaa. Suomeen minuutin kuluttua. Ja vielä. No ei! Oli siinä. Se on siinä. Oikein kohokou. Anjan Vuo oli jo pyörtynyt päähän, että se oli täydellinen oikein romahtaminen kanveesiin. Voi sanoa, että tuo oli totaalinen tyrmäys. Kyllä, nyt ei panna mitään TKO:ta siihen perään. Ja nämä on sen kaltaisia tyrmäyksiä, että näitä ei kukaan nyrkkeilijä urallaan kovin montaa voi vastaanottaa. Se on kuin rekan alle jäisi. Mutta sähän sanoit, että nämä on parempia kuitenkin kuin se, että pehmitetään. Niin, pitkään aikaa väsyttämällä ja kaikki, niin mä näen jotenkin sen. Itse asiassa parantanut vaan otteita. Tuossa oli italialainen pakotettu sitomaan. Tatli pääsi osumaan kovalla kohokoukulla. 8. erä Italia. Bu hakkında Callum Smith'le bir röportaj gerçekleştirdik. Tony Belew'le bir röportaj gerçekleştirdik. NTV Spor mikrofonlarına konuştular. WBC'nin başkanı Mauricio Süleyman keza aynı şekilde NTV Spor mikrofonlarına konuştu. Miami'de Avni Yıldırım'ın açıklamaları var. Kongrede yaşananları 12 dakikayla sizlere Nyt ei ristiin, ei tarvitse lähteä lyömään. Mutta Tatli haluaa lyödä vielä pallisen pihalle. Tuleepa hurja loppu. Detallitos que llega ahí Tatli un poquito más, pues como estamos diciendo, pues son asaltos para el campeón a veces. Y